Kiitoksia oikein paljon teille vaan, rakkaat muistutat siellä kotona. Tervetuloa jälleen mukaan maantieteen kakkoskurssin luennolle. Tänään käsittelemme maantieteilijän tärkeintä työvälinettä, nimittäin karttaa ja kartasta ennen kaikkea korkeuskäyriä. Ajatellaanpa tilannetta, että meillä olisi meressä saari. Ja tuon saaren muoto olisi asia, joka meitä kiinnostaisi. Ottaisimme käteemme paperin, menisimme tuonne saaren rantaan ja kynä kädessä kävelisimme rantaa pitkin niin, että piirtäisimme kaiken aikaa tätä rantaviivan muotoa tuolle paperille. Kun olisimme kävelleet koko saaren ympäri, kynäkin saapuisi paperilla lähtöpisteeseen ja tätä saaren rantaviivan muotoa kuvaava käyrä olisi tässä kuvassa nyt tuo ulomainen. Sen jälkeen pantaisiin kylpyammeen hanat auki, annettaisiin veden nousta esimerkiksi vaikkapa 10 metriä ja kivuttaisiin siihen uuden rantaviivan kohdalle. Jälleen otettaisiin kynä käteen, paperi toiseen ja käveltäisiin rantaviivaa pitkin jatkuvasti sitä viivaa paperiin piirtäen siihen suuntaan, mihin kulloinkin kävelemässä oltaisiin. Ja näin tuon äskeisen ympyrän sisäpuolelle tulisi seuraava renkaan muotoinen viiva, joka kuvaisi saaren muotoa siinä. Taas pantaisiin kylpyamme ja hanat auki, annettaisiin veden nousta 10 metriä, tehtäisiin sama temppu ja niin edelleen, kunnes lopulta saari painuisi uppeluksiin. Tällä menetelmällä tuosta saaresta saadaan tämmöinen likimääräinen käyräesitys, joka kuvaa saaren pinnan muotoja. Tässä saarta kuvaavassa käyräesityksessä tulee selkeästi esille sellainen asia, että siellä, missä tämän saaren rantaviiva on jyrkkä, korkeuskäyrät sijoittuvat hyvin tiheään. Ja siellä, missä saaren muoto on loiva, rinnan laskeutuu loivasti tuonne veteen, niin käyrien välinen etäisyys on myöskin pitkä. Tästähän meillä on arkisia kokemuksia varmaan tuolta kesämökkirannoilta. Kesinä, jolloin on ollut hyvin kuivaa, niin loivalla rantaviivalla vähäinenkin vedenpinnan lasku siirtää rantaviivaa jo pitkiä matkoja. Mutta ne, joilla on aika jyrkkä rantaviiva tuolla kotona, niin vaikka vesi on paljonkin laskenut, niin ei siinä tarvitse lähteä venettä työntämään jonnekin kilometrien päähän, että veteen pääsee. Näin ollen siis käyrien perusteella karttalehden tulkitsija pystyy helposti arvioimaan esimerkiksi kiipeämistarvetta tuolla vaikka jollain tunturivaelluksella. Kannattaa tietenkin valita loivia pinnanmuotoja silloin, jos on raskaat kantamukset. Käyrien käyttäytymiseen liittyy tiettyjä piirteitä, jotka on hyvä tiedostaa ja niitä havainnollistaa kuva, jonka tähän seuraavaksi laitan. Tässä on hieman ohuella nämä korkeuskäyrät niin, että toivottavasti ne näkyvät sinne kotikatsomoihin. Täällä on paksujakin käyriä ja selitys siihen, miksi täällä on paksuja ja ohuita, tulee sitten vasta vähän myöhemmin. Ajatellaanpa, että tässä nyt olisi tällainen mäki. Tämä on perusmuodoltaan hyvin samanlainen kuin tuo äskeinen saarikin. Täällä on loiva rinne, tässä tapauksessa oikealle, ja hyvin jyrkät pinnanmuodot tuolla vasemmalla. Mäen korkein paikka on merkitty tuollaisella kolmiolla, ja sen lähelle tuohon on pantu numero, joka kertoo sen metriluvun, mihin tuon korkeimman pisteen, mihin tuo korkein piste ulottuu. Mä olen tänne mäkeen piirtänyt myöskin tällaisen pienen lammen. Ja usein järvistä ja lammistakin löytyy metriluku, joka kertoo, millä korkeudella se vedenpinta keskimäärin on. Ja täältä järvestä lähtee puro, joka laskee sitten täältä mäen rinnettä pitkin pois ympäröivälle tasangolle. Nämä purot ja virtaava vesi kaiken kaikkiaan ylittää korkeuskäyrät aina kohti suoraan. Vesihän ei pysty sellaiseen suoritukseen, mihin vaikkapa hiihtäjä, että hän voisi luisutella rinteessä viistoluisua vinottain. Vesi virtaa aina sinne, minne rinne viettää jyrkimmin,
ja jyrkimmin se viettää nimenomaan kohtisuorasti korkeuskäyriin nähden. Virtaava vesi kuitenkin kaivaa itselleen aina pienen uoman, tuollaisen half-pipein, niin kuin lumilautailijoilla on tapana asia ilmaista. Ja se näkyy näissä korkeuskäyrissä siten, että ne tekevät aina pienen mutkan tuonne ylämäkeen päin. Näiden käyrien muodossa näkyy tuo tuommoinen half-pipe. Siihen on siis tämä virtaava vesi kaivanut itselleen uoman. Vesialtaisiin liittyy sellainen piirre, että ne sijoittuvat aina kahden korkeuskäyrän väliselle alueelle. Ei voida ajatella tilannetta, jossa korkeuskäyrä kulkisi jonkun vesialtaan ylitse. Sehän merkitsisi sitä, että puolet siitä järvestä olisi ylempänä kuin toinen puoli, ja tunnetusti vesi pysyy aina vaakatasossa. Se olisi tietysti äärimmäisen hauska vaikka liukumäki tai luistelukohde, sellainen vinossa oleva järvi. Mutta todellakin järvet ovat aina käyrien välissä, mikään korkeuskäyrä ei voi mennä järven ylitse. Siellä missä käyrä menee veden ylitse, niin siellähän on aina joki. Korkeuskäyrien avulla voidaan siis kuvata pinnanmuotoja. Ja pinnanmuotoihin kuuluu mäkien ohella myöskin koko joukko kuoppia. Käyriin onkin monesti tapana laittaa tällaiset pienet väkäset, jotka kertovat, missä on alamäen suunta. Tämmöinen pieni väkänen aina näyttää, että tuonne päin on alamäki. Näin ollen tässä on meillä hienosti mäki, mutta tässä on sitten käyrinä esitettynä kuoppa. Tällainen pyöreämuotoinen kuoppa on tyypillinen suomalaiselle harjumaastolle tai vaikkapa salpausselille. Siellä on tällaisia niin sanottuja suppakuoppia, jossa muinainen iso jääkimpale on jäänyt tuonne harjusoran uumeniin. Ja kun se on sulanut pois, niin tilalle jää sitten hyvin säännöllinen tällainen pyöreä monttu. Nämä on monesti valtavan jyrkkärinteisiä, niin jyrkkiä kuin mitä nyt vain luonnonmenetelmällä syntyy. Muistaakseni se on jotain 30 asteen luokkaa se teoreettinen maksimijyrkkyys, mikä tuonne itsestään putkahtaa. Korkeuskäyrien käyttäytymiseen liittyy muutamia hilpeitä piirteitä, joita yritän tässä vielä tuoda esille. Jos ajatellaan sellaista maisemaa, jossa maastossa olisi vaikkapa kaksi mäkeä, tuolla yksi ja tuolla toinen, niin korkeuskäyrän esityksenä tällaiset mäet näyttävät seuraavalta. Tuon mäen huippua voidaan merkitä vaikka kolmiolla, ihan niin kuin tämänkin mäen huippua. Ja nyt näillä kummallakin mäellä täällä on tietenkin koko joukko korkeuskäyriä, jotka ovat ihan vain niiden mäkien omia käppyröitä. Ja voitaisiin nyt ajatella, että täällä on vaikka kolme käyrää kummallakin mäellä. Tällaisia ihan omia. Mä laitan tuonne tuon tuommoisen väkäsen näyttämään, että jaha, tuonne päin alamäki kulkee. Mutta kun tullaan tuolta huipulta riittävän kauaksi alas, niin täältä vastaan tuleekin käyriä, jotka ovat näille yhteisiä. Ja tuossa laaksopaikassa nämä yhteiset käyrät kääntyvät tuonne laakson lakikohtaan päin. Mä en sitä nyt voi tähän taas sen suoraan sivukuvaan piirtää, mutta se näkyy tässä seuraavassa. Eli tuo käyrä tulee täältä tämän mäen ympäriltä ja tuossa laaksokohdassa se käyrä tekee tällaisen pienen mutkan tuonne laaksoon päin. Se ikään kuin yrittää päästä tuosta toiselle puolelle laaksoa, mutta ei pääse, koska se laakso on siinä vähän korkeampi kuin mitä tämä saari esimerkki ajatellaksemme tämä vedenpinta edellyttää. Eli tuossa se joutuu tekemään tuommoisen kiemuran. Ja jos täällä on joku toinen käyrä tuossa, joka on näille kummallekin mäille yhteinen, niin sen kohdalla tilanne on aivan sama, että se pyrkii tuolta tulemaan ja tekee tämmöisen kiemuran. Ja muodostuu tällainen vähän niin kuin karhukoplan naamiota muistuttava käyrä kuvio. Ja tästä käytetään nimitystä satula. Puhutaan satulasta tai satulapaikasta. Ja nämä ovat nyt kullanarvoisia silloin, kun ollaan taas vaelluksella jossakin tuntemattomassa maastossa. On pähkähullua ihan vartavasten lähteä painelemaan karttalehdellä, niin vaikka tuolta korkeimpien paikkojen ylitse.
Sen sijaan kun löytää tällaisen messevän satulapaikan, niin, niin pääsee aika vähällä vaivalla sitten etenemään tuolla maastossa pitkiä etäisyyksiä. Suomalaisella peruskarttalehdillä on oma käyräjärjestelmänsä, joka poikkeaa esimerkiksi nyt vaikkapa Norjan käyräjärjestelmästä ja epäilemättä monien muidenkin vuoristoisten maiden vastaavista. Ajatellaanpa, että tässä olisi nyt Itämeri ja sitten Suomi nousee sieltä Itämerestä. Tämä on tällainen sivukuva, tuossa on nyt Suomi. Hieno tommonen tasalakinen kakku, tiikerikakku, töppyrä, vanhaa kunnon repaa muistaakseni. Kun lähdetään etenemään vaikkapa tuolta Östersundomin lahdelta Sipoon puolelta sisämaahan päin, niin ensimmäinen käyrä kartalla piirretään 5 metrin korkeudella. Seuraava korkeuskäyrä on kohdassa, jossa ollaan noustu 10 metriä, sitä seuraava käyrä kohdassa, jossa ollaan noustu 15 metriä, ja tätä seuraava käyrä on 20 metriä, niin kuin varmaan arvaatkin. Se piirretään karttalehtiin paksummalla viivalla. Tämän jälkeen tulee jälleen 25, 30, 35 ja 40 metriä piirretään jälleen paksummalla viivalla. Toisin sanoen parilliset kymmenluvut ovat täällä kartalla paksulla viivalla helposti hahmotettavissa. Se on äärimmäisen kätevää silloin, kun liikutaan alueella, jossa on paljon korkeuseroja. Pystyy hyvin tällainen niin kuin nopeasti tsekkaamaan, että jahaa, tossa mä joudun kävelemään vaikka 60 metriä ylämäkeen. Se helpottaa tuota kartan lukemista. Korkeuskäyriin sisältyy tiettyjä jänniä muitakin piirteitä, joista tässä olen tähän mennessä maininnut, ja eräs piirre on sitten seuraava. Ajatellaanpa, että meillä olisi tuossa mäki. Tosiasiassa tämä mäki ei kuitenkaan ole vain tuommoinen yksihuippuinen mäki, vaan tilanne on sellainen, että se on osa erästä suurempaa kaksihuippuista mäkeä. Mutta tämä kaksihuippuinen mäki ei tosiasiassa olekaan kaksihuippuinen, vaan se on osa erästä suurempaa kolmehuippuista mäkeä, joka ei olekaan kolmehuippuinen, vaan tämä kolmehuippuinen mäki on osa erästä laajempaa mäkeä, joka onkin nelihuippuinen, mutta tämä nelihuippuinen mäkikään ei ole nelihuippuinen, vaan se on osa erästä korkeampaa tai laajempaa mäkeä, joka onkin viisihuippuinen, mutta tämä viisihuippuinen mäki ei olekaan viisihuippuinen, vaan se on osa erästä suurempaa mäkeä, joka on kuusihuippuinen. Mutta tämä kuusihuippuinen mäki ei olekaan kuusihuippuinen, vaan se on osa erästä laajempaa mäkeä, joka onkin 7-huippuinen. Ja tämä 7-huippuinen mäki ei olekaan 7-huippuinen, vaan se on osa erästä laajempaa mäkeä, joka onkin 8-huippuinen. Mutta tämä 8-huippuinen mäki ei olekaan 8-huippuinen ja niin edelleen. Toisin sanoen, maailmassa on vain yksi mäki. Ja tämä on äärimmäisen tämmöinen dramaattinen, mutta niin kuin huomaat, myöskin graafisesti vaikuttava uutinen. Tällaiset korkeuskäyräkaartat on tavattoman kauniita. Ja tässä onkin nyt ensimmäinen tällainen harjoitus tälle meidän Maatsan kakkoskurssille. Yritäpä itse ryhtyä tällaiseksi kyllitädiksi, joka kertoo tarinaa ja piirtää valtavaa mäkeä, joka ei olekaan yksihuippuinen. Kun saat tämän vaivattomasti syntymään, niin olet jo oppinut korkeuskäyristä aika olennaisia asioita. Huomaa se, että täällä on näitä satulapaikkoja. Aina kahden huipun väliin tulee tämä tämmöinen satula. Ja jos se ei tule, niin onhan niitä semmoisiakin paikkoja, mutta sinne kannattaa pistää. Tee tällainen harjoitus ihan itse. Tässä vaiheessa toisin sanoen voisi olla hyvä paikka sinun painaa pause-nappulaa ja ottaa vähän puhdasta paperia nenän eteen.
Seuraavassa harjoituksessa meillä on täällä tämmöinen kuvitteellinen maaston tilanne, jossa olisi toinen lampi. Sitä ympäröi 5 erillistä huippua, voi niitä hyvin olla enemmänkin. Ja olennaista on se, että tuosta lammesta ei virtaa mitään laskujokea tai puroa tämän mäkijärjestelmän ulkopuolelle. Mietipä, miten tämä olisi järkevää, kätevää käyrittää. Ja tee vaikka itsellesi taas valkoiselle paperille tästä pieni kopsu. Verkkomateriaaleistakin löytyy kyllä valmiita karttapohjia tämmöisiä. Tähän tehtävään ei tietenkään ole mitään yhtä ainoata oikeata vastausta, vaan mahdollisuuksia on paljonkin. Mutta ehkä sellainen kaikkein luontevin ja kätevin ratkaisutapa on se, että nämä mäet ensin ympäröi käppyrällä. Mä en viitti noihin nyt pistää noita pikkuväkäsiä, kun sen tietää, että mäkiähän nämä nyt ovat. Ja sen jälkeen tekee tästä tuollaisen ikään kuin kraatterin, jonka sisällä tuo lampi on. Tämä voisi olla vaikka tulivuoren kraatteri. Ja tuonne kraatterin pohjalle jää vesiallas. Ja nyt täällä kraatterin sisäpuolella on siis käyrä, joka sen sinne hienosti tavallaan satuloi. Eli täällä on näitä satulapaikkoja. Mä laitan vaikka noihin näitä apukäyriä, niin tää näkyy hienosti. Siellä se on nyt tommosessa turvallisessa sopukassa tuo lampi. Jos Lapin tunturi ylängöillä vastaavia paikkoja tulee aina silloin tällöin vastaan. Ja nyt jos me halutaan tehdä tästä oikein syvää tästä kraatterista, niin ei muuta kuin piirretään tonne vaan lisäkäppyrää hienosti tänne järven ympärille, niin se uppoaa aina vaan syvemmälle. Ja Suomen tapauksessa niin 5 metriä kerrallaan aina alemmas ja alemmas. Mä tuossa mainitsin, että vuoristoisissa maissa käyräjärjestelmät on erilaisia. Ja esimerkiksi Norjassa, kun on jyrkkiä pinnanmuotoja, niin näin tiheä käyritys kuin mikä meillä Suomessa on käytössä, johtaisi täysin sellaisiin umpimustiin karttaleittiin, ja siellä onkin käyrien väli 20 metriä. Siellä ei ole tällaista 5 metrin tarkkuutta, vaan 20 metrin käyrän väli norjalaisilla karttaleidillä toimii huomattavan paljon paremmin. Tuo äskeinen tehtävä oli hyvä lähtökohta tälle seuraavalle. Ajatellaan, että olisi ihan samanlainen järvi, joka jälleen olisi tuolla muutaman tällaisen tunturihuipun välissä tai vaikka tuollaisessa kraatterin montussa. Ainoa ero olisi nyt se, että sieltä järvestä lähtisikin tämmöinen laskujoki ulos. Mietipä jälleen tämän karttapohjan äärellä siinä itseksesi, että miten nämä käyrät oikein nyt pitäisi muuttaa, jotta tämä olisi virtausteknisesti mahdollinen, tämä kyseinen tilanne. Tämäkin tehtävä on luonteeltaan sellainen, että yhtä ainoata oikeata vastausta ei tietenkään ole, mutta erittäin tyylikäs sellainen olisi, että näillä, jälleen näillä huipuilla on omia käyriä täällä, mutta ne muodostavat taas tuollaisen rengasmaisen harjannejärjestelmän, mutta täällä, missä tuo puro virtaa huippujen välistä ulos, täytyy tietenkin olla jonkinlainen portti, josta se vesi pääsee tulemaan. Se ei voi mennä käyrien ylitse ylämäkeen. Ja niinpä ne käyrät, jotka muodostaisivat tänne harjanteen, täytyy kuljettaa nyt täältä tuonne sisäpuolelle tätä harjannejärjestelmää. Ja näin ollen tämä käyrä, joka ympäröi tuolla meidän edellisessä kuvassamme lampea, nyt sitten tuleekin sieltä lammen läheltä tänne harjannejärjestelmän ulkopuolelle saakka. Muodostuu siis tämmöinen hevosenkengän muotoinen harjanne. No, nyt täällä on äärimmäisen loivaa pinnanmuotoa selvästikin, missä tämä puro virtaa. Vaikka kuinka kuuntelis, niin ei kuulu lirinää edes. Me saamme tuolle purolle vähän lisävauhtia sillä, että virittelemme tänne vähän käyriä. Pannaan vaikka tuohon yksi tällainen korkeuskäppyrä ja sen kaveriksi vielä vaikka toinen. Ja mitä lähempänä käyrät kulkevat toisiaan, sitä jyrkempiä pinnanmuodot ovat niin, että tuohon voidaan vaikka toinen pieni jo oikeastaan kosken tapainen loitti ja kahdella käyrällä
niin että joo, hän rupeaa kuulumaan lirinää, kohinaa tai suorastaan kuohuntaa ja jylinää. Sieltä se nyt tulee mukavasti ulos. Näitä tämän tyylisiä harjoituksia kannattaa tehdä kotona, piirrellä vaikka jotain ihanen maisemaa, ja jos satut olemaan kummitäti tai kummisetä, niin on hirveän vaikeaa olla vakavasti otettava sellainen, jos ei osaa tehdä kunnollisia aarrekarttoja. Ja korkeuskäyrät tekee kartasta kartan. Sinne voi sitten merkitä ruksiin jonnekin, että tuolla se nyt se aarre sitten lymyää. Sotungin lukio onkin Suomen ainoa aarrekarttapainotteinen lukio. Tuollainen tunturilaaksojärjestelmä, minkä äsken tuohon piirtelimme, on virtauksena tietysti aika yksinkertainen. Mutta nyt voisit seuraavaksi ottaa jälleen tyhjän A4 ja piirrellä siihen esimerkiksi vaikka tämän tyylisen vesistöjärjestelmän, jossa on muutama lampi tuolla ja vaikka vastaavat kolme lampea täällä kartan toisessa laidassa. Ja jälleen tähän piirtää käyrät niin, että tästä tulee virtausteknisesti mahdollinen. Pähkäile tätä asiaa hetki ihan siellä itseksesi, paina taas paussia ja mieti, miten tässä käyrien pitäisi kulkea. Avain tämän karttaleiden käyrittämiseen piilee siinä, että täytyy ensin ymmärtää, mihin suuntaan täällä vesi virtaa. Ja kun täällä on näitä vesialtaita, niin mikäli vesi virtaisi täällä kohti näitä vesialtaita, ne tietenkin lopulta täyttyisivät ja sieltä löytyisi joku muuta maastoa matalampi kohta, josta vesi tuolta järvestä alkaisi virrata eteenpäin. Se löytäisi taas jonkun notkelman, johon syntyisi lätäkkö, lampi, järvi, ja kun se taas täyttyisi, niin löytäisi vesi uuden reitin, jota pitkin se virtaisi eteenpäin ja niin edelleen. Toisin sanoen, kun nämä lammet täällä nyt eivät virtaa yhtään mihinkään, niin voidaan olla varmoja siitä, että tässä vasemman ylänurkan vesistössä vesi virtaa tuonne päin kartalta tuolla ulos. Ja tässä vesistöjärjestelmässä vesi virtaa ilman muuta tänne alas oikealle. Karttaleiden ulkopuolella nämä vesistöt sitten jatkavat matkaansa parhaimmillaan jopa tuhansia kilometrejä, niin kuin esimerkiksi jossain Tonavan vesistöjärjestelmässä, ja päätyvät sitten lopulta erilaisten välivaiheiden kautta mereen. Tässäkin meillä koulun vieressä oleva Hakunilan hojako tuo nyt sitten on, niin tonnehan se kaikki siinä virtaava vesi päätyy sitten mereen siitäkin. Kun tällaista karttaa ryhdyt käyrittämään, niin se käyrittäminen kannattaa aloittaa tuolta oikeastaan kartan ulkopuolelta. Tämä kyseinen alue on ihan selvästi vedenjakaja-alue. Tässä on jokin tällainen muuta ympäristöä korkeampi harjanne. Sinne voi panna vaikka kolme huippua valmiiksi odottamaan ja esimerkiksi pari käyrää tuonne. Ihan vain muistuttamaan siitä, että tämä on muuta ympäristöä korkeampi paikka. Ja tämä kyseinen karttalehti kokonaisuudessaan on muuta ympäristöä korkeammalla. Täällä on jossakin karttaleiden ulkopuolella varmaankin jokin käyrä, joka kiertää tuolla vaikka satoja kilometrejä ja ympäröi tätä seutua. Sitten on joitakin käyriä, jotka käyvät täällä karttaleiden alueella näiden kartan alueella kaikkein matalimpien kohtien osalta. On siis epäilemättä todennäköistä, että matalimmat kartan alueet ovat siellä, missä joet poistuvat karttaleideltä. Ja tässä voisi olla nyt joku käyrä, joka kiertelee täällä ympärillä ja ympäröi tätä aluetta. Ja nyt tämmöisen pienen havainnon jälkeen ja oikeastaan sen jälkeen, kun on muistuttanut itselleen, että kaikki käyrät perimmiltään ovat renkaan muotoisia, voi ryhtyä näille vesistöjärjestelmille loittimaan laaksoja. Vesi kulkee maastossa aina tuolla laakson pohjalla. Vesi ei koskaan
kerry jonnekin, tai kertyy joskus, mutta yleensä ei kerry minnekään mäkien rinteille tuonne ylös. Olen mä Lapista jotakin tuntureita löytänyt, joissa on lampi ylhäällä. Se yleensä perustuu siihen, että siellä on kalliossa joku notkelma. Mutta se esimerkki, minkä mä näytin tuossa kalvolta aivan tässä luennon alussa, jossa on rinteen päällä jossakin lampi, niin se ei ole kovin todennäköinen. Ja niin täälläkin nyt tilanne on se, että nämä pitäisi saada tuollaiseen half-pipeen nämä vesistöt. Ja se käy siten, että meillä on nyt joku käyrä, joka täällä kulkee jossakin, huitelee vaikka näin, ja se kuljetetaan täällä näiden vesistöalueiden kohdalla täällä lähellä kartan ulkoreunaa. Sitten on joku toinen käyrä, joka voisi mennä vaikka jo tuosta välistä. Muista se, että järvien poikki ei voi käyriä kuljettaa, mutta esimerkiksi täältä voisi sujuvasti mennä joku käyrä. Tuosta tuon järven se voisi kiertää jo tuolta Ylämäen kautta ja se on renkaan muotoinen. Tällä tavalla tämä alkaa tästä käyrittyä tämä karttalehti ja nämä vedet jo virtailee ihan sujuvasti tuonne alamäkeen päin. Ja sitten seuraava käyrä voisi esimerkiksi kulkea vaikka täältä. Joen kohdalla teet aina pienen mutkan ylämäkeen. Mä laitan se nyt menemään täältä vaikka näin ja pannaan vielä tuolta. Jaa, tuossa mä tein nyt pienen ajatusvirheen, se ei pysty menemään tuolta, mutta tosta se voi kiepahtaa ja kulkea näin. Ja kun olet saanut siitä tällä tavalla katuuskottavan näköisen siitä karttalehdestäsi, niin sitten voi uudelleen vaikka hyökätä tämän harjanejärjestelmän kimppuun ja tehdä sinne vaikka parit satulat, niin siitä tulee ihan kiva. Näin se karttalehti on nyt sitten sen oloinen kuin mitä ihan oikeat virallisessa kisa-asussa esiintyvät karttalehdetkin ovat. Näitä on varsin mukava piirellä tämmösiä. Verkkomateriaalissa siellä on joitakin karttapohjia, joita voit käyttää valmiinakin, mutta tällä tavallahan tätä voi piirtää ihan omasta takaa tätä tällaista taidehistoriallisesti merkittävää aineistoa. Kaikkein korkeimpana osaamisen tasona ja vaativimpana harjoitustehtävänä on sitten sellaiset karttalehdet, joihin on merkitty metrilukuja. Täällä on muutamia järviä, joissa näkyy niiden pinnan korkeudet. Sen lisäksi mä oon merkinnyt tähän karttalehdelle huippuja, joilla on tietyt pinnankorkeudet. Ja joet mä oon tähän nyt piirtänyt mustalla, koska tää oli kopioteknisesti vähän hailu tämä juttu ja mulla ei sinistä kynää tässä ole. Mutta tällaiseen karttaan, kun sitten pitäisi laatia korkeuskäyrät, niin siinä olennaista on se, että näiden metrilukujen täytyy täsmätä kaikkiin mahdollisiin ilmansuuntiin. Et jos sinulla on täällä huippu, jonka korkeus on 231 metriä ja sen naapurissa on järvi, joka on 222 metriä. Niin kun täältä järvenrannasta lähdet kävelemään tuolle huipulle, niin eka käyrä on 225, seuraava 230 ja sitten on tuo huippu. Ja näin päin pois. Jokainen järven korkeus täytyy saada natsaamaan käyrien avulla jokaiseen ympärillä olevaan huippu- ja naapurijärveen. Tuo sama metodiikka, mitä me käytettiin edellisessä harjoituksessa, toimii tässäkin. Että aloitetaan käyrittäminen tuolta karttaleiden matalimmilta alueilta. Toisin sanoen, tässä se on tuo oikea alanurkka, jossa vesi poistuu karttalehdeltä. Ja nyt esityksen nopeuttamiseksi mä otan tuolta verkkomateriaalista suoraan tämän käyrityskartan. Täällä näitä käyriä nyt sitten kulkee. Eli olen piirtänyt tuohon jo näkyviin laaksojärjestelmän tälle vesistölle niin, että se käyritys kattaa jopa täällä suuren osan näistä järvistäkin. Tällä tavalla täältä alhaalta käyrä kerrallaan etenet ja aina katsot, että järvet jäävät käyrien väliin ja että täällä käyrien lukumäärä sitten täsmää näihin huippuihin, mitä täällä nyt sitten kulloinkin on käsittelyssä.
sitten. Tuossa on aaltosululla merkitty näkyviin, että tuohon väliin täytyy saada 5 käyrää. Perusteluna on se, että kun tämä järvi on 211 metrin korkeudessa, niin ensimmäinen käyrä sieltä ylös on 215, sitten olisi 220, 25, 230, 235, 240 ja 43 on tuo järven korkeus, eli 240 on se käyrä, mikä menee järven alapuolella, ja 245 sitten kiertää tämän järven yläpuolelta. Siihen aaltosululla merkittyyn väliin siis mahtuu 5 käyrää, ja tässä alemmassa kartassa ne nyt sitten näkyvät, tuo paksu viiva on niistä ensimmäinen, 1, 2, 3, 4, 5. Ja nämä paksut käyräthän suomalaisella karttalehdellä tarkoittavat siis parillisia kymmenlukuja. Toisin sanoen tuossa on 220 metriä tämä käyrä ja tuo on 240 tuo seuraava käyrä. No nyt on vesistölle saatu laaksojärjestelmä tehdyksi ja seuraavaksi sitten voi käydä noiden huippujen kimppuun käyritellä niitä. Ja tässä karttaesityksessä nyt on sitten tuo valmis käyritys myös niiden huippujen osalta. Tässä ei näy metriluvut kopioteknisistä syistä, mutta verkkomateriaalissa pystyt ne sieltä kyllä lukemaan. Mä olen harmaalla tähän rasteroinut näiden mäkien alueet tavallaan, että sä pystyt sen sitten sitä ikään kuin preparoimaan helpommin aivoihisi, mikä on se viimeisen käyrittämisen vaihe, mitkä alueet siinä nyt sitten käyritystä vielä vaativat. Ja nythän näihin karttalehtiin ei siis ole yhtä ainoata oikeata vastausta, vaan oikeiden käyrävaihtoehtojen määrä on tietenkin ääretön. Mutta jos ymmärrät sen, mitä olet tekemässä, niin toi käy loppujen lopuksi aika sujuvasti. Verkkomateriaalissa viimeisenä on tyhjä karttalehti, jossa on tuollaisia metrilukuja sinulle haasteeksi. Kokeilepa sen tekemistä tai laadi itse joku vastaava karttapohja ja hankin rutiinia. Näitä on aika kiva loppujen lopuksi kuule piirrellä. Näistä tulee, niin kuin huomaat, niin tosi kauniita, esteettisesti vaikuttavia esityksiä. Ja sitten karttalehdet alkaa elää tuolla aivoissa. Meillä on tommonen hauska 3D-ohjelma tuolla aivoissa, että kun nämä käyrät ymmärtää, niin on äärimmäisen kiinnostavaa lueskella karttalehtiä. Mäkin esimerkiksi Lapissa niin vaelluksilla, kun ei tule Hesaria eikä ole radioa, niin sitten mä otan karttalehden ja näitä käyriä on hauska lueskella, etsiä sieltä hienoja jotakin rotkolaaksoja ja unelmien laaksoja, jonne voisi mennä seuraavaksi yöksi leirille ja sillain. Onnea matkaasi karttalehtien ja korkeuskäyrien ihmemaailmaan.